Liikunta on ainoa keino ylläpitää fyysistä toimintakykyä. Tuki- ja liikuntaelimistön toimintakyvyn ylläpitämisessä venyttely ja lihaskuntoharjoittelu ovat tehokkaimmat harjoitusmuodot. Arkipäivän toiminnot edellyttävät monesti suhteellisen suurta liikelaajuutta. Esimerkiksi lattialta nostaminen niin, että selkä pysyy turvallisesti suorana, edellyttää hyvää liikkuvuutta lonkkanivelistä. Ikääntyessä lihas- ja jännekudosten venyvyys heikkenee. Ikääntyvä tarvitsee pitkää rauhallista venyttelyharjoittelua, jonka voi tehdä myös toiminnallisesti liikeketjuina.